Tuleeko partio 4 koodin 022 pankkiryöstö Taivalkoskella? Mitä vittu minä oikein oletinkaan? Tavan sitä saa kuun luottaa typerään. Kato kun ne nyt sieltä lähtee meidän perään. Pakoauto käyntiin ja kuvi vittu palaamaan. Rikospaikka jätetään aivan vitu salama. Alapaman naiset ja alamaailma odottaa. Noita mitä mulla on päät kannoilta kadottaa. Älä sinä kuule kysy multa yhtä mitä minä otan tämän tilanteen kyllä vielä haltuun. Onhan mulla vielä tämä käsi ja se sentään. Molopaita naaman tällä täältä vielä ryttään. Kyllä iso mieskin rautaa tottelee. Verisenä maassa sinä hengestään ottelee. Tässä sitä miettii ihmisen hinta. Mikset sinä paina sitä vitun kasvupolita? Tästä vielä kärsimään, sinä olet tähän kaikkeen ainut syypää. Kaikki pitää tästä lähintään itellä, eikä aina vain ajatella elimellä. Kyllä tämä kaikki tästä vielä selviää, vaikka tämä meidän pakoauto kohta leviää. Pieni jännä kuuluu aina tähän asiaan, mutta kyllä silti luota sinun apinaan. Nyt ne jäi meidän taakse aivan kokonaan, unohdamme taaksemme tämän koko maan. Lentokone lähtee ja pomo on hyvillään, eikä tarvinnut ampua ketä tykillään. Kyllä sitä voi olla itsestänsä ylpeä, kun saa omissa rahoissansa kylpeä. Tämä meni paremmin kuin Lufthansa. Voi vittu saatana, tämä oli ansa! Pidätettynä poliisin hallussa. Kiitos ja kuulemiin.